Hola, minun nimeni on Jon Vlogs ja tervetuloa uuteen videon pariin. Mä olen ihmetellyt, mihin mun 1000 tilaajat on häippäässyt. Mulla on nyt 1993. Toi 993 pitäisi saada 1000. Ja sitten se 1000, 2000 ja niin poispäin. Koska mä haluan saada tilaajia. En mä tiedä miksi. Mä vaan haluan nämä kanava niin sille nousuun tai jotain. Suositukset, tiedäks te mitä yritän tarkoittaa, mutta kumminkin vähän niinku Niilon tasolle, niinku Niilon tilaajamäärällä, niin mä halusin sen verran tilaajia, olisi siisti saara, mutta mä haluan nyt se 1000 tilaaja, please, takaisin. Jos te tilatte, niin älkää sitten enää unsupatko. Se ei ole enää kivaa. En siis tilata 1000 tilanne, sitten yhäkin on jo taas 900 tilaajaa. Meikäläinen alkaa huolestua, jos tilaaja ei nouse enää. Joo. Te varma tilanne sitten, kun meikäläinen alkaa niille striimaamaan, en mä tiedä. Mutta katsotaan toukokuussa viimeistään. Jos Thillo tekis comebackin striimille. En niin. Aika hassua, että mulla oli vielä talven aikana, siinä kun tammikuu olisiko ollut loppupuolelle, niin tuli 1003 tilaajaa. Yläkki, se vaan laski. En mä tiedä miksi. Ihan ärsyttävää. Tollanen. Joo. Ilotanpa toi kanava. Sitten unsupatakki, kun tulee video spämmi. En mä tiedä miksi se menee niin. Jos mä teen videoita, niin te ei oo kuulus niinku tilata kanava. Niin. Että saada se unelma. Unelma totette, no eli 10K-tilaaja olisi seuraavana. Olisi kiva saada, mut se riippuu vähän teidän niinku tilanteesta, että no katsotaan tän kesän aikana, jos tilaajat nousee silloin, kun live-streamit taas. Joo. Katsotaan jos alkaa, en mä tiedä vielä alkaako, mut mä haluun et se jo toukokuussa, kun korona niin yritetään niin sille poistaa tai jotain, niin katsotaan jos silloin kesäkuussa sitten teen comebackin streamille, eli se musiikki bileet pidetään silloin. En mä tiedä missä minä pidän sitä vielä. Onko se kirkkopuistossa jossain koton? En mä tiedä vielä. Joo, mut please tilatkaa kanava.
Mä en muuta pyydä kuin jatkaa. Et joo. Joo. Ei siinä mitään. Se on sitten moikka moi.